Kertokaa hieman siitä, minkälaisia nämä kuluneet 4 vuotta ovat olleet. Eli mitkä tavoitteet teillä on ollut tässä ja kuinka tätä matkaa on tehty? Riikka voi varmaan tästä aloittaa. Jos puhutaan 4 vuodesta, niin se ensimmäinen vuosi meni totaaliseen kuntoutukseen, että mulla leikattiin molemmat polvet ja siinä oli sitten melkein 300 päivää ilman hyppyjä ja juoksuja, että Taru aloitti silloin 2013 eri parin kanssa ja sitten me alettiin yhdessä mä pääsin juokseen vasta helmikuussa 2014, että se oli 2014 oli meille semmoinen kesä, että me kierrättiin nimenomaan Nevsaa ja Euroopan tason turnauksia, että me saadaan niitä pisteitä kasaan sen verran, että päästään edes maailmalle karsintoihin. Ja nyt me ollaan sitten periaatteessa kierretty 2015 ja 2016 World Tourin eri tason kisoja, eli Open Major ja Grand Slam tason kilpailuja. Ja olympialaisiin se lasku alkoi myös 2015 turnauksista ja päättyi sitten tämän vuoden kesäkuun 12. päivä. Ja me oltiin silloin ranking sijalla 20 ja 17 olisi päässyt olympialaisiin, eli niin kuin siinä meni se rankingin kautta mahdollisuus olympialaisiin, mutta sitten oli vielä Continental Cup finaalivaihe, johon oltiin edetty näihin 3 vuoden kisojen kautta, ja sieltä voittaja pääsi olympialaisiin, ja toinen ja kolmas meni sitten vielä siihen maailmankarsintaan. Niin siellä me sitten hävittiin Ruotsille kultaisessa pelissä, jolloin niin kuin lopullisesti meidän tie päättyi, että ei päästy olympialaisiin. Se oli tietenkin iso pettymys, koska se oli niin kuin iso tavoite ja minkä takia tässä ollaan töitä tehty ja uskottu. Me ollaan tiedetty, että meillä on sinne mahdollisuudet. Erot oli hyvin pienet, mutta silti niin kuin ei kaduta yhtään mikään, että me ollaan toisaalta sen, sanotaan nyt se 3 vuotta, niin me ollaan 100 lasissa annettu kaikki. Niin sinänsä ei jää niin kuin jossiteltavaa siitä, että olisiko jotain voinut tehdä toisin. Kyllä mä sanon, että me ollaan 100% toimittu tämä tiimi ja tämän tiimin ulkopuolella olevat ihmiset. Totta kai se siinä vaiheessa sit, kun se ei niin kuin periaatteessa riitä, että sä oot antanut sille kaikkesi, mutta se ei riitä, niin totta kai se ottaa päähän, että sitten siitä ollaan yritetty pikkuhiljaa sulatella, varmaan kauden jälkeen vasta mietitään, että mitä tässä on tullut tehtyä. Mutta nyt sitten yritetään nauttia elokuussa, kun ei päästy Rioon, niin meillä on Suomessa 4 kisaa, joista tämä oli yksi. Ja pakko tähän väliin antaa isot aplodit järjestäjälle erinomaisista järjestelyistä Kuopiossa. Ja meillä on sitten vielä, niin kun nyt matka jatkuu niin, että viikon päästä on SM-finaalit Kouvolassa. Sitten on Helsingissä Hernesaaressa näytös kautta kutsuturnaus. Ja elokuun lopussa on vielä Kisakalliossa satelliittitason turnaus. Eli hienoa, että saadaan Suomeen tämän tason turnauksia ja tällaista meininkiä yleisön mukana. Ja onneksi ilmatkin on suosinut, niin mikä sen parempaa. Yritetään nauttia nyt loppuun asti niin kauan kuin tätä kautta kestää.